Moi! Moi! Tänään aloitettiin käsitellä sellaista aihetta, mitä meidän nuoret on toivonut. Kyllä. Eli pahan puhuminen selän takana. Kuulemma he sanoivat, että he saattaa, kun ei ole tekemistä, niin keksii jonkun kaveri, josta sit puhutaan pahaa. Ja siihen voi mennä parikin tuntia. Ja sitten puhuttiin, että sitä kuulemma vanhemmatkin ihmiset tekee, että tuo kuulee kaupassa tai jossain. Ja tämä on aika surullinen asia ja mä veikkaan, että se koskettaa meitä ihan jokaista. Kyllä, ehdottomasti samaa mieltä. Tää on. Mikä saa meidät puhumaan pahaa toisesta? No ihan alusta varmaan se synti, joka meissä on, se perisynti, joka on jokaiseen tullut äidinmaidon kautta. Eli me ollaan syntisiä ihmisiä ja meillä on se luontaista puhua toisista pahaa. Ja varsinkin, jos joku toinen on tehnyt sulle jotain pahaa, niin siitä on erittäin helppo puhua pahaa. Sitten kokee olensa mukaan oikeutettu puhumaan pahaa sitä toisesta. Ja toki toinen juttu, mistä helposti saattaa puhua pahaa, on se, että jos näkee, että jollakin menee liian hyvin, niin sitten on niin kateellinen, että alkaa puhua toisesta pahaa. Toi on totta, joo. Tuleeko sulle muita ajatuksia? No ehkä semmoinen sosiaalinen paine, että se on helppo, että sä meet porukkaan, missä puhutaan jostain, joka siinä on mukana. Niin siihen on hirveän helposti lähteä mukaan. Kyllä. Ja että mä kuulun tähän porukkaan nyt, meillä on samat jutut. Niin. Kyllä. Mutta mä oon sitä mieltä, että tämä pahan puhuminen ei tee meitä iloiseksi, vai tekeekö? Niin, onko siitä mitään hyötyä? Niin. Mä oon todennut itsekin, että joskus sitä aina sortuu tähän pahaan puhumiseen, kun on ihminen. Niin onko sä ihminen? Ei mä oon eläin. Mä ajattelin, että sä oot avaruusolento. Ei, mä oon puu. Koivu. Eikä. Me eikä leikata, tää jätetään. Joo, sit tulee aika siis semmonen, että jos oikein niinku... Ja sit siinä helposti lipsahtaa valheen puolelle. Et vaikka joku olisi meitä väärin kohellut ja me puhutaan siitä, niin sit helposti se, missä se raja menee, on totta, mikä on valetta. Kyllä. Ja helposti käy sille, että kun vaikka jos kuulee jonkun mehevän juorun, sitten itse kun minä kertoo sitä seuraavalle, niin sitten suurentaa sitä aina vähän. Ja jokainen suurentaa. Loppujen lopuksi semmoista pikkusesta viattomasta asiasta, joka alun perin olikin pieni viaton juttu, niin onkin tullut semmoinen jätti iso kärpänen. Ja sitten ihminen lopuksi kuulee, että aha, että tuo mitä minusta puhutaan tällä. Et mulla itselle kerran kävi silleen, että mä olin pyytänyt työpaikalleni yhden vierailijan vierailemaan, ja mä sitten tarjosin hänelle sitten siitä, kun se tuli pitämään olisiko ollut nuorten iltaa tai isoskoulutuksen jotain, niin tarjosin sille siis lounaan sitten. Niin sitten mä kuulin monta viikkoa myöhemmin, että minulla on paljon vanhempi mies. Minua itseni siis paljon vanhempi mies. Ja se oli se vierailija. Että tällaiset asiat, joita sä tarjot sille vieraille lounaan, niin saattaa tulla sille, että kuulet kylillä juoroja, että aijaa, että mulla on tosi vanha mies. Joo, ja tällaiset asiat, ainakin tämmöiset ihmissuhdekuviot, niin ne aina jotenkin ne kiehtoo meitä kaikkia ja niissä on kauhean helppo rikkoa ja pistää vettä myllyyn. Mutta mitä Raamattu sanoo? No Raamattu ihan alkujaan Raamatussa aika paljon puhutaan kielestä, että mitä kielellä pahaa puhutaan, mutta varsinkin ensimmäisiä tämmöisiä kunnon mainintoja ovat toisessa Mooseksen kirjassa ja 5. Mooseksen kirjassa, jossa sanotaan, että älä lausu väärää todistusta lähimmäistäsi tai Nämä on näin hyvä muistuttaa, että älä todista väärin toista ihmistä vastaan, sanotaan 5. Mooseksessa ja tokaisessa sanotaan, että älä todista valheellisesti toista ihmistä vastaan. Niin, eli Raamattu kieltää pahan puhumiset ja juoruamiset ja kaikki tällaiset. Mutta mitäs me ihmiset tehdään? Rikotaan tätä käskyä. Joo. Ja sitten Jaakobin kirjeessä Uuden testamentin puolella, niin siis täällä on ihan tämmöinen kappale, että pitäkää kielenne kurissa. Ja samalla kielellä me kiitetään Jumalaa, me rukoillaan Jumalaa, me ylistetään Jumalaa. Ja sitten samalla kielellä me haukutaan toisia. Mulle tää ehkä autoiluun liittyy, koska mulle automatkat on niitä, missä mä ylistän. Sama täällä. Mutta ne on myös niitä, missä tunteet kiehuessa ja joku törppö ajaa edellä tai takana, niin sit mä yhdellä hetkellä ylistän, yhdellä hetkellä haukun sen toisen kuskin. Kyllä.
kieli on vaarallinen ja Kyllä. Ja tuossa niin näkee sen, että miten helposti kieli niin vaihtuu ylistyksesta toisenlaiseksi. Joo, ihan totta. Joo. No mitä sille voi tehdä? No, se on tietenkin niin kauan kun eletään maan päällä, niin se on vaikea niin saa kytkettyä, mutta me voidaan yrittää hillitä meidän kieltä. Me voidaan yrittää niin enemmän niin laittaa kielellä kiitoksen asioita kuin, sitten tämmöisiä vääriä todistuksia lähimmäisistä tai muita tällaista. Eli, ja muun muassa se, että kun kuulee joidenkin juoruavan jostakin toisesta puhuvan pahaa, niin puuttuu asia ja sanoo, että toi ei ole oikein toista ihmistä kohtaa. Mieti, jos joku sinusta puhuu tolleen esimerkiksi. Joo, toi on hyvä, että se, että astuu tilanteeseen, missä puhutaan, niin ei ehkä se vaan, että lähde kävelemään, vaan niin sanoo. Ja no, Jumala on meidän voima tässäkin asiassa rukoilla sitä, että hei, muuta mun asennetta, tee minussa tätä työtä. Että... Kyllä. Ja sitä, että sitten kun tiedostaa tilanteet nyt, niin sitten vaan, että nyt en puhu tästä ihmisestä, en sano sitten mitään. Ja just se, mulle tuli vielä sen mieleen, että sitten kun jos vaikka käy sellainen tilanne, että joku ihminen on sua kohdellut väärin ja sua ihan hirveästi pänniitä, vitsin ärsyttävä tyyppi, niin sen sijaan, että sit sä purat sitä ärsytystä sille, että menet puhumaan siitä ihmisestä pahaa, niin vois vaikka mielessään rukoilla, että kiitos Herra tästä ihmisestä, että kiitos, että hänetkin luonut. Ja kiitos, että autat tässä väärin koetussa asiassa. Että kiittää Jumalaa siitä ihmisestä, eikä puhu siitä pahaa. Ja mitä jos ottaa sen välietapin siitä pois, että ei mene kolmannelle ihmiselle haukkumaan, sanoo sitten suoraan sille ihmiselle, että hei, että tämä mitä sä teit, se loukkas mua. Kyllä. Ja siihen ei tarvita sitten ketään välikäsiä. Niin, kyllä. Juuri niin. Mutta se on toki haastavaa, kun me ollaan ihmisiä, mutta me voimme aina yrittää Jumalan armon avulla tässäkin asiassa parantua. Tai no niin, silleen juuri. Kyllä, tälleen juuri. Kyllä. Eli kun seuraavan kerran sua alkaa ärsyttää joku ihminen ja tekisi meille mennä haukkumaan se pystyyn, niin mieti hetken, että Jumala rakastaa sinua, Jumala rakastaa tuota ihmistä. Voitkohan sinä sen ärsynnyksen ja pahan puhumisen sijaan myös rakastaa sitä ihmistä ja vaikka just rukoilla Jumalaa ja kiittää hänestä. Tällaisen haasteen heidän. Joo. Siunaus. Viikkoonne tai viikonloppuun tai ihan minne vaan.